Moi, mä oon Eero Saunamäki ja mä soitan ammatikseni nokkahuilua. Tänään puhutaan Titanicista ja My Heart Will Go Onista. James Cameron teki Titanic-elokuvan loppuvuodesta 1997. Mä itse kävin kattoon sen elokuvateatterissa alkutalvesta 1998. Ja mä olin yrittänyt kovasti varella itseäni siltä, että mä en saisi tietää siitä elokuvan juonesta mitään. Olin lukenut sitten loppujen lopuksi, että se oli tehnyt kaikenlaisia myyntiennätyksiä ja My Heart Will Go On oli älyttömän suosittu biisi ja kaikkea tällaista, semmoinen kova hype sen elokuvan ympärillä. Ja sitten vihdoin siinä päivänä, kun mä olin menossa elokuvateatteriin sitä leffaa katsomaan, mä avasin muutama tuntia ennen kotona tekstiteeveen, joka oli silloin kova juttu. Ja siellä oli joku pikku uutinen Titanicista, mä avasin sen ja siinä taas puhuttiin näistä lipunmyyntiennätyksistä, mutta siinä paljastettiin myös tämän elokuvan loppuratkaisu, jota siis mä en siinä vaiheessa tiennyt. Ja nyt, jos et ole jostain syystä nähnyt tätä elokuvaa, niin nyt kannattaa skipata semmoinen 10-20 sekuntia, ettei mene leffaelämys pieleen. Niin siinä se uutisen vikalause oli, että tämän kaiken rahallisen tuoton tuotti elokuva, jossa Leonardo DiCaprion näyttelemä hahmo kuolee lopussa. Ja se vei sit aika ison osa tietysti se mun leffajännitystä, mutta yhtä kaikki se elokuva on tosi mahtava ja tää kappalehan on legendaarinen. Tästä on todella upeita erilaisia versioita. Tästä on YouTubessa myös melko suosittu nokkahuiluversio, ehkä vähän kyseenalaisempi, jonka joku teistä on nähnyt. Mutta nyt pureudutaan ihan oikeasti siihen, miten tämä kappale soitetaan, miten tämä alkusoitto soitetaan ja välisoitto, ja lopuksi mä soitan sitten vielä koko kappaleen, ja mä oon myös asian helpottamiseksi tehnyt aiheesta nuotit, jotka mä laitan tuohon yläpuolelle kohta. My Heart Will Go Onin originaaliversiossa ei käytetä nokkahuilua, vaan siinä käytetään tinapilliä. Ja siinä sävelajikin on nyt vähän eri kuin mitä mä tänään soitan ja opetan. Eli me mennään G-duurissa sopraaninokkahuilulla ja käytetään siihen G-duuriin liittyviä sormituksia. Mutta samankaltaisuuksia löytyy kuitenkin tähän originaali tinapilliversioon sillä tavalla, että se tinapilli on siis eri vireessä, mutta sen tinapillin soittajan käyttämät sormitukset on hyvin pitkälle samoja, mitä tänään soitetaan. Eli se tavallaan se fiilis ja se soundi on aika samankaltainen kuin siinä alkuperäisessä. Mutta koska kyse on eri sävellaista, niin sä et voi soittaa tätä melodiaa nyt sen levyn kanssa, tai se kuulostaa aika hurjalta. Eli yksinäs voi toki soittaa tai kaverin kanssa. Tuosta yläpuolelta löytyy nyt sitten tämän My Heart Will Go Onin väli kautta alkusoiton nuotit. Ja mä oon kirjoittanut nämä nuotit nyt vähän tämmöisenä yksinkertaistettuna versiona, eli sieltä on vähän oiottu rytmejä ja otettu myös jotain korukuviota pois, että saadaan opeteltua perusäänet ja rytmit. Ja voidaan lähteä vaikka silleen liikkeelle, että mä soitan tämän yksinkertaistetun melodian malliksi teille, ja te voitte kuunnella ja seurata samalla tuosta nuotista. Ja nyt tämä on tämmöinen melodia, missä pitää osata aika paljon eri ääniä. Ja nyt mä en aio niitä kaikkia ääniä ja sormituksia tässä teille opettaa. Sitä varten on mulla muita videoita, joita voitte käydä sitten klikkailemassa. Ainoa, että mä sanon tuosta ylä-eestä sen verran, että se soitetaan muuten samalla tavalla kuin ala-e, jonka sormitus on siis tämmöinen. Mutta että peukalo reikää avataan tuommoisen millin verran sillä, että peukalo liikutetaan tämmöisellä liikkeellä tuosta reiästä poispäin. Tällain saadaan se ylä-e aikaiseksi. Ja nyt tässä kappaleessa me halutaan sitä tosi pitkää linjaa, ja kun normaalisti nokkahuilla artikuloidaan, eli kielitetään lähtökohtaisesti joka ääni, eli joka äänen alkuun sanotaan se du kielellä, niin nyt tässä kappaleessa sitä ei tarvita juuri ollenkaan. Eli jos aiot kielittää, niin tee se hyvin hyvin hellästi, tai sitten sitä ei tarvitse tehdä ollenkaan.
Eli mä itse soittaisin sen tämän tällä, että mä oikeastaan kielittäisin vaan ton ihan ensimmäisen äänen. Ja sitten taas hengityksen jälkeen voi kielittää. Ja se on aika haastavaa se legato-soitto, koska Nokoulussa ei ole sitä koneistoa, vaan meidän sormet toimii koneistona, että saadaan kaikki sormet varmasti liikkumaan täysin yhtä aikaa. Niin silloin sitä voidaan helpottaa tätä legato-soittoa sillä, että käytetään sitä kieltä, mutta vaan hyvin hyvin vähän. Toi ei ole tämän biisin hengen mukaista. Ja sitten jos halutaan tähän vielä enemmän sitä alkuperäisen kappaleen fiilistä, niin voidaan käyttää paljon vibraattoa. Se tarkoittaa taas semmoista niinku äänen hallittua värinää. Ja vibraattoa voi tehdä myös sormilla, tämmöistä sormivibraattoa. Ja nyt oikeastaan, miten saadaan semmoinen vähän semmoinen irlantilainen tai kansanmusa fiilis tähän, on se, että meidän pitää tehdä semmoisia glissandoja, mitkä on tämmöisiä pieniä hallittuja siirtymiä äänestä toiseen, mikä tehdään tällä liuuttamalla. Tätä varten, että voidaan tehdä näitä hallittuja glissandoja, niin ei saa puristaa sormilla yhtään, vaan sormien pitää olla hyvin tämmöiset kevyet tässä tämän soittimen päällä. Ja aika tämmöiset fleksibelit ranteet pitää olla myös. Ne ranteet auttaa tässä näiden glissandojen tekemisessä aika paljon. Ja nyt kun ollaan puhuttu siitä, että pitäisi soittaa hirmu leveästi ja legaatomaisesti, ei saa käyttää juuri yhtään kieltä, niin kyllä ne äänet on kuitenkin kiva erottaa jollain tavalla toisistaan. Ja nyt tämän tyyppisessä musiikissa se onnistuu esimerkiksi näin, että sen sijasta, että me kielitetään, niin me nostetaan jotain muuta sormea tehdäksemme tavallaan semmoinen artikulaatiomainen efekti. Eli ei oo. Eikä pelkästään. Vaan. Ja nyt kun yhdistetään nämä kaikki asiat, eli pitkä linja, hyvin vähän kielitystä, hyvin paljon legaatoa, vibraattoa, niitä glissandoja ja sitten noita pieniä sormilla tehtäviä tuommoisia artikulaatioita tai ornamentteja, niin sitten me saadaan tämä koko kappale soitettua tällä tavalla.
No niin, toivottavasti sait tästä videosta uusia ajatuksia ja fiiliksiä Titanicin My Heart Will Go On -kappaleen soittamisen nokkahuilulla. Ei se niin kamala ollutkaan. Me nähdään seuraavassa videossa ja muista tilata ja tykätä ja painaa notifikaatiot päälle ja kaikki nämä normaalit jutut, että voidaan yhdessä levittää nokkahuilun ilosanomaa. Mukavaa viikkoa!